nopee pitkä taittaa. 3. Oota oikein nopee snadi nafti. 5. Huomio. Vasen plus pyöreä 100. Yli vasen jouheen 7. Oikee K pitkä taittaa ahne. 100. Huomio. Oota vasen M kulma 5. Vasen plus 60 kerraa sairaasti. 5. Oikee nopee 22 kerraa. 5. Vasen nopee kulma 4. Oikee nopee pitkä taittaa miinus. 2. Vasen vasen nopee 2. Lyhyt. Oikee K taittaa 4. Oota vasen nopee snadi 6. Vasen nopee jatkuu 2. Nopee kääntää miinus. 110 jarru. Vasen M lyhyt 2. Oota oikee hidas pitkä. 6. Huomio. Oikee jouheen taittaa 7 vasemmalle. Oikee helppo kulma 3. Vasen nopee taittaa pitkää. 4. Vasen M kääntää 2. Oikein nopee kääntää. 2. Vasen M 80 kerraa paljon. 5 vasemmalle. Huomio. Oota oikee K lyhyt 8. Oikein nopee 30 taittaa 2. Vasen tiukka miinus. 2. Oikee tiukka pitkä kääntää. 2. Huomio. Vasen K kulma 2. Oikee K kulma miinus 6. 5 oikeelle. Oikee K 40 kerraa perusti. 8. Vasen M 50 kerraa kapee. Ja lyhyt oikee 5. Oota vasen nopee lyhyt älä. 120. Oikein nopee 20 taittaa miinus. Jatkuu tiukka snadi. 3. Vasen nopee taittaa jatkuu nopee kerraa. 3. Oota oikein tiukka avaa pitkä. 8. Huomio. Lyhyt vasen 2. Oikein eri snadi 6. Vasen K 30 kerraa paljon. 150. Oikein tiukka pitkä kääntää 2. Vasen nopee pitkä taittaa miinus 3. Oikein tiukka pitkä kääntää. 100. Oikein tiukka 20 kääntää. 2. Vasen M kulma 5. Lyhyt vasen 2. Oikein nopee pitkä taittaa. Ja vasen M kulma. Jarru 110 oikealle. Vasen K 30 kerraa miinus. Pitkä. 110. Oikee K 30 kerraa paljon miinus. 9. Oikee K pyöree pitkä taittaa 2. Vasen M snadi. 9. Vasen nopee pyöree. Jatkuu 4. Nopee. 3. Lyhyt oikee. Huomio 160. Vasen helppo kerraa 5. Oota oikein nopee snadi. 9. Vasemmalle. Karta vasen K pitkä kääntää miinus 4. Oikee M lyhyt huomio 5. Oikee K snadi 6. Vasen plus kulma 2. Oikein nopee kerraa pitkä. Ja vasen eri kulma 4. Vasen M pitkä kerraa 4. Oota oikee K snadi 5. Vasen K kerraa miinus 2. Oikein nopee kääntää 2. Vasen K. Jes, vasen nopee kulma. 5 vasen laita 4 oikee M pitkä. Älä. Kääntää. 4 vasen helppo kirraa. Kivi. 2 oota oikee eri miinus. Huomio 4. Lyhyt vasen 9. Vasen plus kirraa paljon. 2 oikein nopee taittaa miinus. 100 muista. Oikee M 40 kirraa miinus 2. Vasen M 60 kirraa sairaasti. 4. Vasen nopee pyörii taittaa 2. Oikein nopee snadi 2. Vasen K pidä 3. Oikein nopee kääntää 2. Vasen K pitkä kääntää 120. Oikein nopee kirraa pitkä ja kääntää. 7 suoraksi. Huomio. Lyhyt vasen 4. Vasen M pitkä kääntää 5 4. Vasen nopee pyöree pitkä taittaa. Huomio 100. Vasen plus kääntää 3. Oikein nopee 60 kerraa. 5 vasemmalle. Vasen nopee pyöree 40 kääntää. 5. Vasen K taittaa 1. Oikein nopee pitkä kerraa. 3. Oota vasen K lyhyt. Huomio 100. Vasen plus likaa 2. Oikein tiukka pyöree 30 taittaa. 7.
Vasen K kääntää miinus. 7 vasemmalle. Oikee M kääntää 6. Oikein nopea pitkä kirraa. Huomio 5. Vasen K taittaa, jatkuu 4. Nopea taittaa. 3. Oikein nopea pitkä kääntää. 2. Vasen K 30 taittaa ahne 100. Oikein nopea 30 taittaa 2. Vasen M jatkuu huomio 3. Eri kulma 6. Vasen K taittaa 5-3. Oota vasen nopea likaa. 4. Oikee eri snadi 7. Vasen K 20 kirraa. 2 liukas oikein nopea taittaa. 9 lipevä. Oikein nopea kirraa 2 osaa. 100. Vasen plus pitkä taittaa 7. Huomio. Vasen helppo lyhyt 5. Oikee plus kulma 7. Oikee K kirraa paljon. 6. Vasen K 30 kirraa paljon miinus. 5. Uota oikee M snadi 6. Oikein nopea 40 kirraa. 3. Vasen plus aukee. Huomio 8. Lyhyt vasen 6. Oikee eri lyhyt 5. Vasen nopea 30 taittaa älä. 300. Pöly. Oikee tiukka lyhyt älä. 2 vasen M pitkä taittaa. 2 oikee tiukka snadi. Jatkuu 2 tiukka taittaa. 1 vasen tosi hidas. Jatkuu lyhyt vasen 5. Oikee tiukka 30 kääntää miinus. 4. Oikee K taittaa huomio 2. Vasen M 6. Vasen tiukka pitkä kääntää älä. 5. Karta oikee M pitkä kääntää. 4.